Mä tutustuin Beemeriin tuossa kesällä 2011 loukkaantumisen myötä ja mun manageri ehdotti tällaista laitetta ja mä oon yleensä hyvin skeptinen kaikkien uuden suhteen, mutta erittäin kokeiluhalunen ja lähdin ihan ohjeiden mukaan tätä laitetta käyttämään. Että totesin, että tämä on tosi mielenkiintoinen laite ja mulla oli semmoinen vamma kyseessä, joka ei pitäisi parantua ilman leikkausta, toi tämmöinen hankala rasitusmurtuma istuinkyhmyssä takareiden kiinnityskohdassa. Ja mä käytin sitten Beemer-laitetta 2-3 viikkoa, aloin huomaamaan, että alkaa niinku kipu vähenemään ja alkaa pystyä taas juoksemaan kunnolla. Ja taisi olla semmoinen 4 viikon tauon jälkeen pystyin jo ihan kisaamaankin, että se oli kova juttu ja se kausi vietiin ihan loppuun normaalisti ja vaivasta ei ole juurikaan ollut sen jälkeen tietoakaan, että leikkaushoitoa ei tarvittu. Kyllähän lääkärit ihmetteli tätä, että ei voi olla mahdollista, että tämmöinen laite olisi tämän vamman korjannut. Että se on jotenkin muuten tullut siihen kuntoon, että on pystynyt urheilua täysillä tekemään. Että hyvin epäileväistä porukkaa. No, fysioterapeutti kyllä uskoi ja jopa hankkikin tämän laitteen itselleen, että on antanut hoitoja asiakkaille ja siellä on tullut tyytyväistä palautetta. Kyllä mä jatkoin käyttämistä vielä tämän loukkaantumisenkin jälkeen, että sitten aloin huomaamaan, että tässä on paljon muitakin hyviä juttuja, että palautuminen on harjoituksista parempaa ja immuniteetti on vahvistunut, että flunssat on pysynyt loitolla. Ja esimerkiksi tämän 4 vuoden aikana on yksi ainut kuumeflunssa tullut, että kyllä silläkin on ollut siihen asiaan vaikutusta. Ja unenlaatua on parantanut, yöohjelma on tuonut parannusta siihen ja urheilijalla on tosi tärkeää yöunet, että pystyy kehittymään ja muuta. Että kyllä monia muita hyötyjä kuin pelkät loukkaantumisen korjaukset on tällä laitteella. Tällä Beemer-laitteella, kun tätä käyttää, niin kyllä se palautumisen huomaa. Varsinaisesti sitä ei ihan täysin huomaa siinä tilanteessa, kun sitä käyttää. Pikkasen saattaa lämmittää kehoa ja muuta, mutta sen ero huomaa silloin, kun ei käytä, että tulee lihakset kipeäksi ja harjoituksesta toipuminen kestää. Kun vertaa siihen, että on käyttänyt heti harjoituksen jälkeen Beemeria tai käyttää sitä perusohjelmaa säännöllisesti 2 kertaa päivässä, niin kyllä se toipuminen on huomattavasti nopeampaa ja on sitten valmiina seuraaviin harjoituksiin nopeammin. Ja se on tosi tärkeää kyllä huippu-urheilijalle se puoli. En sanoisi, että kovempaa pystyisi harjoittelemaan, mutta pystyy niin kuin useammin harjoittelemaan. Että se on hurja etu mun mielestä. Ja varsinkin kun pikkasen ikää tulee, niin se palautuminen huononee. Niin tämä on kyllä loistava apu siihen, että urheiluuraa pystyy jatkamaan myöhempääkin ja pysyy nuorempien mukana mukavasti. No, mä otan yleensä tämmöisen mattoperushoidon ennen kilpailua, että se on semmoinen mukava rentoutushetki myöskin ja se tuo semmoisen vapautuneen olon kehoon ja semmoisen niin kuin valmiin olon, että on niin kuin lähtenyt verenkiertokäyntiin ja muuta ja on niin kuin valmis lähtemään tekemään sen suorituksen, niin siitä on tullut semmoinen tapa. Toinen esimerkki, hyvä Beemer parantava esimerkki on mun kylkivamma vuonna 2013, että kesällä syntyi tekniikkavirheen johdosta tämmöinen vamma, joka vaati leikkaushoitoa. Ja siinä ei oikeastaan ollut vaihtoehtoja, että toipuminen olisi kestänyt kuitenkin sen 1,5 vuotta ja MM-kisat olisi mennyt sivusuun. Ja päätettiin se leikata ja tässä lääkäri sanoi, että 6 viikon toipumisaika tulee olemaan, että sitten voi aloittaa heittämisen. Ja aloin sitten leikkauksen jälkeen käyttämään tätä Beemerin paikallishoitoa, eli spottia. Ja leikkauksesta noin 3 viikon kuluttua mä heittelin jo keihästä, että aika nopea toipuminen siitä tapahtui ja haava meni umpeen nopeasti. Että sillä ei pitäisi olla vaikutusta iällä tai onko urheilija tai ei, että se
palautuminen tällaisesta operaatiosta on yleensä suhteellisesti niin kuin samankaltainen, että sitä ei voi nopeuttaa, mutta kyllä laitteella oli vaikutus tätä nopeuttamiseen. Kyllä, sillä saatiin mitalli vielä kaulaan, että MM-hopeita tuli. 10 sentin päässä oli kultamitalli, mutta se ei jäänyt hirveästi harmittamaan, että oli semmoinen niin kuin voitettu hopea olo, että olin, tai jäi ikuisesti kyllä mieleen se kisa, että oli semmoinen olo kuukausi ennen kilpailua, että pystyykö tässä niin kuin ollenkaan mennä heittämään, niin oli se huikea juttu. Kyllä on leirillä mukana ja ihan säännöllisesti käytän ja kilpailumatkoilla mukana. Lentomatkoilla hyvä käyttää toipumiseen pitkistä matkoista, että on nopeasti suorituskykyinen siinä, niin erinomainen laite myös siihen. Kyllä mun on pakko sanoa, että PM sopii kyllä ihan kaikille ihmisille, että jokaisella on puutetta mikroverenkierrossa, myös urheilijoilla, ja kyllä PM vaikuttaa hurjana tähän mikroverenkiertoon juuri, ja etenkin mun mielestä vanhuksille, joilla on tosi paljon heikentynyt tämä verenkierto, niin vilkastuttaa sitä omaa verenkiertoa ja kuona-aineita poistaa ja immuniteettia vahvistaa ja pitää sairauksia loitolla ja vie kivun tunnetta myös pois, että jos on reumaa tai jotakin vastaavaa, niin tämä helpottaa kyllä siihen asiaan paljonkin.